Se on Henkka tässä, moi. Kolmas kerta toden sanoo. Tänään ollaan pöytään Riihikoskella, josta mä oon jo 2 videota aiemmin kuvannut. Ekalla videolla kävin vaan Koskella ja Padolla. Tokalla videolla kävin edellä mainittujen lisäksi myös Laavulla, eli kulin hiukan matkaa jo tuota maisemapolkua. Silloin kuitenkin aurinko laski sen verran nopeasti, että totesin, että ei ole järkeä kävellä sitä koko maisemapolkua loppuun asti. Ja aloin jo suunnittelemaan, että tänne pitäisi saada jonkinlainen perheretki aikaiseksi. No, sellaista perheretkiä ei nyt tullut, mutta tulee isipoikaretki. Ja lähdetään katsomaan, että onnistuisiko tänään kävellä myös maisemapolku loppuun asti. Ennen kuin lähdetään tuonne maisemapolulle, niin tehdään ihan pikainen visitti tuonne Padolle ja sitten tuohon sillalle, josta näkee tuonne Koskelle. Nyt on Pato ja Koski nähty ja sitten päästäänkin varsinaiselle maisemapolulle. Nyt ohitetaan Laavu, joka oli viime kerralla se paikka, josta käännyin sitten takaspäin. Eli nyt mennään uusille alueille. Tuossa vieressähän virtaa Aurajoki, mutta täällä päin se on paikoitellen kyllä aika pieni. Vähän harmittavasti tuossa myös iso pilvi peittää auringon ja semmoiset parhaat ruskakuvat jäänyt kyllä saamatta. Nyt ollaan tän maisemapolun toisessa päässä. Ja en mä nyt kyllä ihan semmoista kuvaa saanut täältä, kun lähdin hakemaan. Jäi vähän toi aurinko tonne pilven taakse ja silloin ruskan värit ei tuu esille. Mutta toki silti ihan hienoja kuvia tuli varmasti täältä saatu ja ihan kelpo materiaalia videotakin varten. Tuli kuitenkin saatua myös toinen osuma retkisuunnitelmalistalle. Ja tietty tässä vaiheessa syyskuuta se on jo aika ajankohtaista, että 26.9. on nyt ja nyt vasta tuli toinen osuma sinne listalle. No, syysloma lähti sitten vielä paljon retkeilemään, mutta kyllä vaikuttaa siltä, että aika moni kohde jää tältä syksyltä näkemättä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin moro!